Markus ja Johanna tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja taaskaan ei olla ylläksellä, vaan ollaan edelleen Portugalissa. Eli toinen pyöräilypäivä kohti etelää. Nyt tää oli en muista tämä kylän nimeä, missä oltiin yötä. Oltiin ainoat ei-portugalilaiset hotellissa. Nyt on semmoinen 59 kilometriä tälle päivään ja tuli Free Flow Cyclingin kaveri tuossa just äsken hakemaan meidän kamppeet. Ilmeisesti muut pyöräilijät lähtee aikaisemmin liikkeelle. Me ollaan nyt tässä 10 kantturossa varmaan jo 10-11, niin ollaan lähdössä liikkeelle. No ja sitten heti alkuun päästiin tämmöiselle hiekkatielle. Hiekka täällä on aika pehmeä, että pitää katsoa, että pysyy tuossa autoilijoiden urassa. Jos menee syrjään, niin alkaa sitten vähän tuo rengas niin sanotusti uppoamaan. Tänään on kyllä viileämpi päivä kuin eilen, että vähän tuulahtelee ja kyllä se nyt päivän aikana lämpenee, mutta ei pitäisi nousta siihen eiliseen 30, että nyt sitten 24, 25. Nyt on tämmöistä pientä hivutusta tätä mäkeä niin kuin ylös. Ja tässä äsken vaihtelin noita, katsoin, että millä mulla on tourilla mulla on. Pitäisikö olla ekolla, mutta sitten selvisi, että miksi tää nyt tuntuu vähän raskaammalta, niin mä ajan 2.6, eli 2.5 saakka auttaa toi avustin, sit se lopettaa avustamisen. Pitäisi ajaa vähän hiljempaa, että olisi sille kevyempi. Mutta jotenkin on sopiva tämmönen pyöräilytahti tämä, niin ei malta. Ja sitten kun vähän laittaa polkimille painoa, niin ei sitten tuo satulla niin paljon vaivaa. Noin, me ollaan 5 kilometriä tultu. Eli vajaa 10%. Nopsaanhan tämä tästä sujuu. Mun pitää säätää tulee vähän väljempi, niin säätää penkkiä. Tää painaa kyllä nyt niin ikävästi, että ja tuolla tulee sopiva levennys, niin kokeilenpa siellä. Sivulaukkuihin. Ympyrä täytetty. Mikä ympyrä? No niin, nyt ei jäädään tähän. Ei tarvitse enää urheilla, kun on päivän urheilu. Tää on sen näköinen, että tätä ei saa kukaan sen jälkeen. Kumpas suuntaan tää nyt aukeaa. Tää on ruostunut kiinni. Onkohan? Siltä ainakin tuntuu, että tässä on jo toinen. Jos mä sitä vähän... Ei, olkoon. Jäi säätämät. Haluat? No mä pikkasen kallista. Joo, pikkasen ei tarvitse. Joo, täällä on ihan erinäköiset nämä surruupit. Ja mulla on tuommoiset kahvat, mitkä sulla on tuossa pyörässä. Omassa pyörässäni. Mulla ei ole näitä tämmösiä. Ostaa sulle sitten semmoset erkokahvat. Joo. Tää on tosi kiva. Noin. Eli tohon suuntaan kiristyy. Kokeillaan vielä sitten. Noin. Kyllä. Sitten me laitetaan toi. Seuraava kauppa, kun sä saadaan urheiluja. Joo. On ollut vähän kauppoja tässä nyt. Vähän mitään. Tää on kyllä melkein niin kuin tuolla Lapissa, paitsi on kuuma. Et yhtä harvassa on mitään. Eikö nyt mä käänsin tätä väärään suuntaan? Pölliä minä. Katsotaan se nyt sitten. Ehkä se on hyvä. Mä pysähdyn sitten uudestaan, jos mun säädöt meni pieleen. Penkki on selvästi parempi. Ainakin vaihtuu se paikka, mihin kohta sattuu. Jos ei muuta. Mut näytti siltä, että olin tasan tarkkaan ensimmäinen, joka on sitä penkkiä ikinä koskaan säätänyt. Koska oli aika napakasti ruostunut ruuvit. Tällähän siis ei ole kuin
vajaa 4 tonnia ajettu tällä fillarilla, että ei tää nyt niinku kauhean vanha voi olla, koska tässähän tulee tätä kilometriä aika paljon. No täällähän on mäki. Nyt ei mennä ylinopeutta. Oli siinä hilkulla, että tuli sakot. Jännä, miten pienestä on kiinni, kun satulaa säätää, että niin muuttuu olotila. Katsotaan, tää saattaa olla ihan jees, kunhan no se iltapäivästä sitten alan taas jurputtaa, mutta mistä lie tulee putkiloita? Täytyy olla kaasua, koska on semmosia ylämäkiä. Jos on öljyputki, niin se varmaan laitetaan kuitenkin silleen tasaisesti. Onko toi se kauppa? Mihin täällä voi laittaa fillarit? Tossa on pelin. Noniin. Siellä ollaan nyt tossa. Tuolta ollaan tultu, 13 kilometriä ajettu. Sitten nyt seuraavaksi on luvassa tommonen rantakierros tossa. Ja Sinestä oli muistaakseni semmonen ihan kaunis kaupunki ilmeisesti, että siinä varmaan joku semmonen niin kun katsellaan, tai sit se ei oo sellainen. Katsotaan nyt. Tuolla Porto Covossa olisi tarkoitus sitten pitää lunchi. Kun se ja sitten tonne päädytään. Täältä melkein joka kaupassa näyttää olevan tämmönen kaffila. Suomessakin näitä toki on, mutta ei ole koskaan käytetty. Mutta nyt iski Johannalla kahvihamassa, kun hotellissa ei ollut ihan priima kahvia, niin katsotaan mitä se tässä on. Kallista on kuin mikä. Nyt Johanna pahoitteli, että sille ei tosissaan ole jotakin plussakorttia, mikä bingo-kortti onkaan, että olisi saanut 65 sentillä. Nyt se oli joku 70 senttiä. Sitten kun toinen niin pasteja ja kahvi niin on 1,19, että niin tommonen nataleivos. Eli kallistahan täällä on, mutta ehkä just selvitään. Eilenhän käytiin syömässä hotellin ravintolassa, kun ei jaksettu lähteä minnekään kauemmalle, ja sehän oli kallis kuin mikä. Eli leivät, olivit, alkusemmoiset tapakset, mitkä lie, ja alkukeitot, ja mulle pippuripihvi ja Johannalle sitten tommonen meriahventa, ja sitten oli, otettiin lasit viiniä kumpikin siihen, ja kivennäisvedet, niin 34 euroa ja 25 senttiä yhteensä. Että kyllähän tää niinku syödessähän täällä kyllä niin tää talous menee ihan nurin. No niin, mitäs me saadaan? 2 jotakin korkeaa kahvia. Okei. Okay. Sitten syötään niinku puoli kuppia vai niinku. Okei. Okay. Näin ja sitten nataleivokset. Joo. Ja mitä sinä maksoi? 2 euroa 38 senttiä. Annoin 2 senttiä tippiä, kun minulla ei ole käyttöä sille 2 sentille. Tää on kyllä käsittämätöntä tää ruoan hinta täällä. Taisi selvitä sekin, minkä takia ei se mennyt sitä lukkoa muistaa meille antaa. Ei toikaan fillari ole lukossa. Tietysti ei se ole juuri minkäänlainen, mutta silti. Mitä ilmeisemmin pyörävarkaudet ei ole se suurin rikollisuuden laji tässä maassa. Joo, niin onkin, mutta ihan pilvessä. Me lähdetään siihen suuntaan, missä on ihan pilvessä. Katsotaan nyt, että tuleeko meille vesisade. Sitten menoksi. Se muuttui ihan viileäksi tämä keli kauppakäynnin aikana. Kylläpä toi vaikuttaa, että aurinko paistaa tai ei paista ja tuuleeko ja noin. Ja taas mennään yli kaasuputkien. Onpa muuten jännä, kun yhtäkkiä veti tämmöiseksi aivan harmaaksi, kun oli semmoinen täysin sinistä vielä hetki sitten. Jonnekin tänne oli merkattu meille kuvauspaikkoja, mutta mä luulen, että nyt taitaa jäädä kuvat kuvaamatta. On sen verran heikohko näkyvyys. Katsotaan mitä siinä lukee. Sitä joku nähtävyys. Jaha, no ei siinä ole mitään opastusta. On tää joku nähtävyys, joo. Ja tää on tämmösiä niinku matkailuautoja pysähtynyt ja tällaista ei niinku hyvin erinäköistä kuin eiliset rannat. Joo, ei ole ihan sileitä hiekkaa nyt. Hieno ranta oli siellä. Ei varsinainen hiekkaranta, vaan tämmönen kivikko
kauniita kukkia ja sillä niinku viehättävä. No niin, ja nyt sitten saavutaan seuraavan nähtävyyden luokse. Eikö tänään pitänyt olla joku semmonen, missä oli jotakin semmoista hienoa paikallista arkkitehtuuria? Onkohan se tää? Öljysäiliöitä, sitten nuo pyöreät on varmat, mitkä on kokonaan pyöreitä, niin kaasusäiliöitä. Veikkaan mä. Kun ne putkethan tuli tänne. Tai sitten ne lähti täältä. Miten ne nyt menee? Onko tää nyt sitten niinku lähtö- vai tulosatama, niin sitä en tiedä. Tässä sitä katsotaan putkia tuolta tulee ja menee. Suunnasta en tiedä. Joo, täällä on selkeästikin tämmöistä jotakin energiateollisuutta. Hurjaa miten vaihtelee tää keli. Mä nyt katsoin, että me aletaan ihan niin kuin harmaassa koko loppupäivä taas. Niin se oli vaan semmonen puoli tuntia ja sitten on sumu poissa. Kato, noilla on täällä tämmönen hissi, millä pääsee kaupunkiin. Se kuule. Takaa jäi niin kauas taakse. Melkoiset portaat. Siinä on kyllä talsimista, jos noin niinku hissi ei kuljekaan. Onhan tää ihan kaunis biitsi. Mun puolesta voidaan jatkaa matkaa. Nyt on sit paljon mukavampi kuin eilen. Tässä ei niinku tule silleen pahasti kuuma. Vähän tulee kuuma, mutta ei ole kauhean vauhdikkaasti tuntuu. Tietysti tää laskee meidän tauotkin mukaan ajoajaksi, mutta 2 tuntia matkattu. 20 kilometriä, 19 kilometriä. Kohta pitäisi olla se meidän ruokapaikka. Tässä on liikenneympyrä. Jaha, Johanna selvästi huijas, ei aina koko reittiä. Tää on muuten Powerade täällä, niin €1,50 pullo tuolla Marketissa, aika halpaa. Täällä pitäisi jossain olla meille ruokapaikka. En tiedä, onko se jo toi vai onko se joku muu. On vain hieno biitsi. Joo, täällä kyllä näitä biitsejä on aika tiuhassa, tämmöisiä komeita. Jos tykkäis niinku aurinko-lomailla, niin tämähän olisi niinku, riittäisi näitä missä olla. Tossa olisi joku surfikoulu, mutta nyt ei mennä surffaan. Ajellaan seuraavaan kylään, niin siinä pitäisi olla sitten. Oi, onpas kaunis. Hienon näköinen toi. Mä aina viime videolla taisin jurputtaa siitä, että meri on ruman näköinen laskuvedellä. Niin täällä se ei joku, tuolla on tommosia, mä en tiedä näkyykö tän sinne. Katsotaan tosta just tohon. Taas tähän vähän näin parkkiin. Näytetään tästä. Tuolla on tommoista merikasvillisuutta noilta kivien päällä. Kauniin värinen. Mä en tiedä, että saadaanko sitä näkymään ollenkaan tätä värejä nyt toistumaan videolla, mutta kaunista on. Nyt mä aloin epäillä, että oliko se siinä surffikoulun kohdalla se ravintola. Katsotaan Google Mapsia. Tossa on, hei, ei ole kuin pitkä matka eteenpäin, niin on ravintoloita useita. Joo. Siellä on taas kaunis tommonen, kauniit värit tuolla rannassa. Näyttäisi olevan muitakin pysähtynyt, että ehkä se on ihan ok. Kauheasti autoja, mutta onko tää... Kyllä täällä ovet on auki sentään. No. Ai, sulta mennäis lähteä. Joo. Saa nähdä, riittääkö tämä. Oli vanhoja ihmisiä paljon tuolla syömässä. Onkohan tämä jotenkin perinteinen Joo, en tiedä. kalaravintola? Oli ihan hyvää. Oli. Ai, se olisi ollut tuossa se ravintola, mitä minä katoin. No nyt me käytiin eri paikassa. No ei se haittaa. Oi, nyt on kyllä. Nyt on miellyttävä hetki. Nyt on miellyttävää lämpötä. Täällä on varmaan nyt joku semmonen 24. Ja sitten tolleen vähän tuulahtelee, niin ei tuu silleen kuuma ja noin. Hei, lehmiä! Ensimmäiset lehmät. Lehmien kuvaustauko vai? Ei, kun multa loppu akku taas. Ne on niin kaukana noi lehmät, ettei niistä oikein saa. Kauniin ruskeita lehmiä.
On, ja se tulisi lähemmäksi. Siellä on noita vasikoita. Kato, siellä on vasikoita monta. Blondit olisi niinku ton näköisiä, mutta osa niistä on blondin näköisiä, mutta kun ei ne ole yhtään blondeja noin suurin osa noista. Nyt me ollaan näin paljon puhuttu, meidän on pakko käydä ottaa joku kuva. Onko toi lihakarjaa? Oo. Saakohan ne aina olla täällä pihalla? Onkohan ne tosi onnellisia? Mä luulen, että ne on aina pihalla. Mennään vaan. Otitko niistä kuvia? Otin kuvia. Ai niitä on täällä lisääkin nyt. Tää on nyt kaikki tätä samaa rotua. Tää aina nää alamäessä vähän leputilla pyllyä, että vaikka mä nyt säädinkin tota penkkiä, niin ei se nyt siltikään ihan nojatuolia. Siellä on taas joku asuntoautokeskittymä. Mitä? Taas joku asuntovaunu keskittymä. Joo. Asuntoauto. Mitäs siellä lentää? Sanoisin, että lintuja. Sä olet niin hyvä tässä Mä sanoisin, ornitologiassa. että merilintuja. Kannattaisi jonkun palkata meikäläinen lintuoppaaksi. No, että keskikokoinen lentävä lintu. Jaa. Oi kun hienot tuolla. Pääseeköhän tonne? Siellähän näyttää komealta. Joo. Noin. Oho. On aika komea paikka. Oi että. Taas saattaa joutua jonkun kuvan ottamaan. Vähän pyöräilijä vähän sama kuin Alfa Romeo kuskeilla. Morjestetaan. Ja karavaanerilla. No niistä. Niin, no nekin morjestaa. Silloinhan me kerran kokeiltiin sitäkin. 23,5 kilometriä jäljellä. Ei paljon. Noin, onkohan toi nyt sit se kalastajakylä, mikä piti tuleman? Porto Covo. Tää oli se, missä me niinku neuvottiin syömään, mutta me nyt tuli nälkä vähän aikaisemmin. Niin tää on vähän niinku haasteellista, kun täällä on niin paljon noita tommosia upeita maisemia, että jos jokaisen kohdalla pysähtyisi, niin se olisi aina 100-200 metrin välein stoppi ja oltaisiin sitten aika myöhään perillä, että pitää niinku jollain konstilla sattumanvaraisesti rankata pois osa. Täällä muuten saattaa olla hippasen komealla näkymällä nämä talot, mitkä täällä on. Tai siis jos tykkää tämmöisestä tylsästä merinäkymästä, niin sittenhän se on. No niin, no täällä on siellä valkoisia taloja oli. Kauniin näköistä, hei! Hei, tuossa olisi tommonen. Mennään sinne. Mulla olisi kyllä semmonen, että sitä voisi käydä istumassa, juomassa jotain ja käydä Jetskillä, joo. Te passar bra. Täällä on tuosta turistikrääsää. Sukaatko siellä haluaisit vai mit? Niin, mutta niitä saa sitten jostakin marketista tommosia. Jaa, tää on niin. Tää oli varmaan se, minkä takia me täältä kierrätettiin. Tässä on nyt tämmönen. Tässä on tämmönen pieni kirkko. Tämähän on ihan viehättävän näköinen. Täällä oli aika paljon kaikkia apartementoksia, että on varmaan tämän turistirysää oikein viimeisen. Joo, tää näyttääkin vimpan päälle turistirysältä. Tää on jännä, kun on tässä välillä on semmoista ihan paikallista ja sitten niin tulee tämmönen niinku, joo, keskittymä. mikä on sitten niinku aivan tämmöstä niinku turismia, mutta kauniin näköistä. Ei siinä. Se ihme, Täällä on paljon näitä turisteja. sähköpyöräilijöitä muitakin. Voisin nyt syödä jonkun jätskin. Kyllä tässä olisiko täällä joku Jäätelöannoskin olisi kiva. jäätelöpaikka. Mutta tämä on ehdottomasti niinku kauneinta rannikkoa ollut minusta niinku tämä Porto Covon pohjoispuoli. Excuse me, do you have ice cream? Täällä ei ole mitään tolkkua, mutta jossain tuolla on jätskiä. Se oli joku Blue, se sanoi. Joku Blue se sanoi, niin. Eihän se tuolle missä toi varjo. Tai sit sininen talo. Tai sitten se menee siellä aukiolla. Mutta se on square. Okei. Okay. Eikä sitä mennä katsomaan sisälle, siellä on varmaan tiskissä. Oh. Hola. Hola. I take one with coffee. Can I taste that one a little bit? Okay. So, yeah, yes. Yeah, I will take 2 bowls. One of that and one of mango. Mango? Yes. Tässä oli ihan turistihinnat. Sama mitä Suomessa oli. Kyllä.
On hyvä. Oh. Todella hyvä. Aha, nyt en mene tonne. Käännytään. Ihan on paikka. Mä sanoisin, että tää teki kyllä nousuveden aikaa vähän tiukkaa Niin tästä tää polku. pyöräileminen. Reitti, mutta Ja talutaan tosta kivien yli. no. Ne taas sarjaan sellaiset, että eipäs tullut itse huomattua tämmöstä reittiä. No ei varmasti. Tää on joku patikkareitti selvästi. Niinkö yhdestä puusta veistetty nuo talot. Oh. Mä asun siinä valkoisessa talossa, missä on oranssi katto. Joo, ja siniset. Sininen pohja, raita. Siniset ikkunanpielet. Niin. Hei, mulla jäi kypärä sinne kylään. Jäikö? Jäi. Mihinkä? No niin, mä ajattelin, että sinne se jää, kun se on siinä tuolilla. Niin oottelen sinua. Excuse me, I forgot my helmet. Yeah. Thank you very much. I felt I had something on head, but it was just a hat. Sitten ollaan taas tässä 10% tämä jyrkkyys. On noin. Tästä mennään ja nythän mä osaankin jo reitin, eli tästä nyt sitten tälleen näin niin kuin sujuvasti oikealle ja tonne rantaan. Ja se on vesi nousemassa. Kohtahan tässä olisi ollut haasteellisempi polku, mutta nyt vielä pääsi hyvästi. Sitten vain ylös. Suht jyrkkä se tämäkin on. Haluatko salmiakkia? Joo. Kauheasti yksisuuntaisia tuossa kylässä. Joka katu. 18 kilsaako meillä on? 21. Niin sinne hotellille. Joo, siihen kylään oli se 18, kun mä katsoin tuossa Google Mapsista. Ja se voi olla Google Maps antaa Jonkun muun eri reitin. reitin kuin tää. Kyllä. Kiertelee näitä pikkupolkuja. Niin onkin, ja sitten se antoi vain sinne kylään, että me sinne hotelliin katsoin. Joo. Sanoit, että kello on 4, mutta 4 on kuuminta. Nyt heti tuli kuuma. Yllättävän paljon ollaan etu täällä Soralla. Mä jotenkin ajattelin, että olisi paljon asfalttia, mutta on aina usein sen asfalttitien vieressäkin joku sorapolku, mitä ollaan sitten oikeasti ajeltu. Aha. On nyt pehmeä. On taas sitten ilmeisesti asfalttitiet. Tai jotakin kovempaa. Noin. Asfalttiapa hyvin. Nyt pitää varoa hevosia. Ensimmäistä kertaa hevoskyltti. Siellä olisi ollut hevostila ilmeisesti. Noin. Hevosiahan ei ole. No siinä niitä tulee. Just kun sanottiin, että täällä ei ole hevosia, niin nyt tulee. Kaikki samanlaisia. Kaikki samanlaisia vaaleita, Joo. heppasia. Tässä oli nyt sitten taas jotain nähtävää tuolla rannassa. Tää nyt on ilmeisesti taas uusi biitsi vaan. Joo, Aika jatketaan tylsä minun. matkaa. Komeampiakin on nähty. On me nähty biitsejä nyt. Ja nyt on sitten hyvä kysymys, että mihinkä me mennään. Katsotaan. Me pitäisi jatkaa varmaan tonne. Aha, okei. Niin mä luulen. Joo. Niin sen täytyy olla.
Tää on kyllä jännä, miten on erilaiset nämä maisemat. Niin kuin eilen ja tänään. Mitäs meillä on vielä matkaa jäljellä? 18 kilometriä. No nyt on Kaislaa. Lampahia. Niitä ei ole kyllä näkynyt. Kas ne nyt pölyisiä, ne uppoavat tuohon maaston väriin. Mitä lie mäntyjä on? Oi. Onpa hienon näköinen. On upea. Upea paikka. On. Ihana paikka. Jotenkin mettäläinen sitä vissiin ankasta näistä tykkää. Jotain istutettua metsää tää on, että kyllä tähän tarkoituksena tässä on. Joo. Jos Suomessa on puupeltoa, niin nää on niinku ihan symmetrisesti. Tää on sitä juuri ja me Katajan kanssa tässä menee niin suorat linjat. Taas tullaan hiekkateistä mä en täällä tykkää, siis tämmöistä, missä on niinku ihan hiekkaa. Koska tää hiekka on todella pehmeitä täällä. Mistä lie Saharasta tänne lentänyt? Täällä kato näitä lehmien munia. Joo, traktorin munia. Se on katsottu niin täällä on jo kesä vähän pidemmällä, kun on tehty jo heinää tähän aikaan vuodesta. Ei näin sileästä hiekasta varmaan voisi tehdä teitä, jos Suomessa kun lähtisi kaikki sateiden mukana liikkeelle. En tiedä mitä se tää, kai täälläkin joskus sataa. On nää nyt sit niitä sun unikkoja. Onko siinä unikkoja? Ne on varmaan niitä. Onpa hienon näköinen. Ihan kohta tulee se mettä. Okei. Nyt pitäisi nousta niinku 100 metriä. Sitten se on tämmöistä 2 huippua ja sitten lähdetään laskemaan. Tässä nämä on materiaalia. Betonisia pylväitä. Se oli kuin ennen vanhaa Neuvostoliitossa. Mitenhän ne täällä? No ihan kohtuu hyväkuntoisen näköisiä. Siellähän se niinku kävi niin päin, että siellä sitten roikkui noita betonin kappaleita niin sähköjohdon varassa, kun ei kauhean pitkään kestäneet. Tossa se on se semmonen korkkitammi. Jaa. Metsä. Ehkä siinä on molemmin puolin tossa kun jatketaan, mutta Jaa. mä jotenkin ajattelin, että ne on isompia. Niin miekin. Oli musta hienompia ne istutetut puut. Joo, no varmaan ne nämäkin on istutettuja, mutta ja tossa näkee sille, että on viety reppanalta turkki pois kaikilta noilta. Kuinkahan ne puurievut kärsii? No ei se varmaan kivasti ole, kun siitä, mutta ilmeisesti ne sitä selviävät, kun ne sitten voidaan tehdä uudestaan ja uudestaan. Siinä näkyy nyt hyvin tolleen. Siinä on komea. Taas tähän stoppiin näkyy tuosta. Tuossa näkyy nyt korkkitammi. Sitten on ylempään ne ilmeisesti irrotteli, että ne ottaa tosta niinku alhaalta mihin saakka yltää, niin Jaa. kaarnat pois ja sitten. Sitten ne kasvattaa Toi uuden. näyttääkin korkilta tuolta ylempään. Niin näyttää. Siinä näkyy läheltä. Joo. Siinä on nyt, katsotaan. Ihan tämä tuntuu puulta näin tästä läheltä ja sitten se sinne sitten kuoritaan pois kaarnat siltä ja se on sitten korkkiase. Koskaan en ollut miettinyt, että mistä se korkki tulee noin niin kuin ennen tätä kevättä. Mä vasta niin kuin tajusin, että sehän tälleen niin kuin puun kaarnaahan se niin kuin on. Säälittää puunparkoja. Kun Mulla kävi kans ihan hirveästi sääliksi. Joo, sitä on jotenkin oppinut, että puita ei saa kiusata. Minä en tee enää osta mitään korkkia. Kierrekorkki viiniäkin juon tästä. Paljon lampaita tuolla. Oh. Nyt mä otan kyllä taas kuvalla sen näköinen paikka. Täällähän on rykkytystä. Nimismiehen kiharaa.
49 kilometriä ajettu ja 10,8 jäljellä. Epäilyttävän pitkästi oli tätä alamäkeä tossa, että vähän alkaa huolestuttaa, että minkälainen ylämäki meillä on vastassa. No sieltähän se alkaa sitten. Noin. Siellä on taas tommonen iso korkkitammi mäen päällä. Mikähän se oli, kun sillä oli vilkut päällä, siniset vilkut. Kylläpäs muuttui taas kevyeksi polkeminen, kun tultiin asfaltille. Siinä vaan iso ero. Ollaanko tommosella kuoppasella hiekkatiellä vai ja pehmeällä hiekkatiellä vai ollaanko asfaltilla? Tässä asfaltillahan matka luistaa. Ei, siis mehän ollaan tultu se korkein kohta. Voi hyvänen aika, ei sitä huomannutkaan. Sitä on vähän kerrassaan hivuttauduttu tonne ylöspäin ja ei siinä nyt ollutkaan nyt sit mitään isompaa. Tässä on nyt sitten niinku loppumatka, niinku, ei nyt ihan koko loppumatkaa, mutta aika iso osa tästä niin alamäkeä. Kaikkia sitä. Mä olin jotenkin niinku, tässä niinku asennoitunut siihen, että pääsee sen ihan kunnon mäen polkemaan, mutta toi käppyrä, se näyttää tietysti jyrkältä, kun se on 50 kilometrille laitettu ja noin lyhkäiselle, niin se näytti semmoista jyrkältä määltä, mutta sehän on semmoinen, että me ollaan vähän kerrassaan sinne hivuttauduttu, niin ei se nyt ole yhtään mitään. Tää tässä pyöräilyssä on aina niin kuin silleen helppoa ja kivaa, että kun on se ylämäki, niin sitä alamäkeä ei tarvitse silleen niin kuin itse mennä. Että jos niin kuin juosten menee, niin se alamäkikin on ihan hommaa, mutta pyöräillessä tää ei ole muuta kuin vaan oottelee, että mäki loppuu. Mahtava kohta! Joo! Kato, haikara. Jaa. Niitä on tuossa 2. Ai kato, niin oli tuolla. Ne on vauvoja. Joo, siellä oli vauvahaikaroita. Mutta nyt ne ei päässyt kuvaan ne. Enkä nyt kyllä pysähdy, kun on semmonen loiva alamäki tässä pyllyä leputtelee. 5,5 kilsaa jäljellä, eli tää ei ollut vielä meidän kuva. No niin, Villanova Milfontes 4 kilometriä sen kylään ja sit se on ilmeisesti siellä vähän kylän toisella laidalla se meidän Hotla. Mä näen monta rellua tollassa täällä. Ne on ilmeisesti täällä vielä säilynyt hengissä. Suomessa niitä ei kyllä kovin usein enää näe. Nyt tänne kääntyy tuolta edellisestä oikealle. Ei ole kiva ajaa tätä pitkin. Ei. Sitä meni silleen niin flow-tilaan kun Alko polkemhaa. Eikö mennään käydään kattoo tuolta. Sitten pääsen näkee. Ai sä tulit sieltä. Eläpä vekasta. Arvasin rauta tulla just. Joo. Joo, kyllä teitä ärsyttää kovasti. Pääsivät karkuun. Epelit. Meneekö sielle? Mitä? Mene sielle. Joo. Taas on komeat kaislat. On kuin puita. Noin, ja sitten me käännetään tästä vasemmalle. 2,5 kilometriä vielä. Kauheasti on noita koiria täällä ja vahtivat noita pihojaan. Tuolla se yksi pääsi pois sieltä, mutta ei se nyt sitten muuta tehnyt kuin haukku. Yllättävän paljon on tätä soratietä täällä siis silleen, että kun lähdetään tosta pikkasen syrjää tästä päätieltä, niin täällä on tämmöstä hiekkatietä aika paljon. Tää ihmeen takia tänne valtavan leveä. Nyt aletaan tulla turistisitiin. Kämppinkiä on ja kaikkea. No niin. No, asfaltti. No niin, sama. Tää ehkä vähän kapeni tää tie tässä, kun
tultiin asfaltille. Ne oli varmaan valmistauduttu siihen, että jossakin vaiheessa kylä leviää. Ottipa se käsille. Mitä? Ottipa se rantheille tuo. Joo. Oli Centro Storico. Noin. Ja tämähän on ihan hienon näköinen paikka. Hyvänen aika, kaunistahan täällä on. No niin, eli muut ei saa mennä, mutta meidän hotellille saa tulla tähän suuntaan tästä. No ja siinä meidän Soi hotto meidän. sitten onkin. No. Joo, eikö tähän vain. Perillä on. Oi, persuspensu. Täällä on ihan hyvät maisemat. Kyllä. 669. Saan 60 kilometriä minun. Mitä? 61 kilometriä Joo, minun. 60,9. Joo. Tosin mä ajoin vähän enemmän. Liina jäitä, mutta mullakin näytti 60 kilometriä. Joo. Mutta tämä mittari Niin, siis. niin se Joo. näyttää pikkasen enemmän kuin toi kepsi. Edelleen. Se on se sun passi, missä kysytään kohta kuitenkin. Hello. Hello, I should have a room name Markus Kiili. Markus Kili. Is it for this hotel? Sorry? Is it for this hotel? I think so. Okay. It's because we have a lot of them. Free flow cycling. Ah, it's over here. Yeah, Yeah. it is. Aha, täällä on muitakin fillareita.